Tänään Isovanhemmuuden palikat -ohjelmassa puhutaan sanoista ja niiden merkityksestä. Päivi, minkälaisia tarinoita sinä kerrot lapsenlapsillesi? No mä sepitän välillä sellaisia karhutarinoita. Ja ne tarinat etenee ihan ajatusvirrassa. Sitten mummi päättää, miten se tarina päättyy. Tänään meillä on keskustelemassa sanoista isovanhempat ja isoäiti Hannele Latosaari Tampereelta ja Heli Hulmi Helsingistä. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Minkälaisilla sanoilla haluatte ympäröidä omia lastenlapsianne? Kaikilla ihanilla ja rakkailla ja kannustavilla ja semmoisilla ylenpalttisilla kehuilla. Mikä nyt voisi olla esimerkkejä semmoista? No sä oot maailman paras ja sitten nimi. Joo. Mm. Koska sehän on totta. Hän on maailman paras, sen niminen henkilö minulle. No mä en sanoisi mitään, että tietyillä sanoilla haluaisin ympäröidä. Mulla on 3 lapsenlasta, joista nuorin on 10 kuukauden ikäinen, vanhin 8-vuotias, eli olen alle 50-vuotiaana tullut mammaksi. Ja ihan tämän pienimmän kanssa niin se on laulu. Ja sitten 5-vuotiaan kanssa, joka ei siis vielä itse lue, niin me jatketaan luettua omilla sanoilla. Et jätetään itse asiassa jälki maailmaa myös keksimällä omia tarinoita. Joo, onko sulla siitä jotain esimerkkiä? No on siis mukana. Joo. Tällaista, voisi sanoa, sadutustyyppistä tehdään tämän 5-vuotiaan Ulan kanssa. Hän on kova poika piirtämään, vauhdilla piirtää ylisiä ja alisia maailmoita. Ja sitten kun hän on piirtänyt, tämäkin on monen sivun mittainen tarina, niin kuin näkyy täällä. Punaisella on tämä alinen maailma ja sitten on tämä, mikä on maan päällä näkyvä. Ja sitten on kovat tapahtumat täällä ja siellä lentää milloin mitäkin ilmassa. Kiekkoja tai mitä taisteluja siellä käydään, mutta minä sitten kirjoitan ihan kaiken, kun hän sanelee minulle. Ja tänne näin se tulee, että ja sitten luetaan, eli siitä tulee se oma story. Haluatko lukea sieltä pienen pätkän meille? No voi mä meille lukea, esimerkiksi. Tämä on aika mielenkiintoinen sadutusmenetelmä. Liilat merirosvot olivat päässeet viimeisestä portista. Heidän piti tehdä viimeinen askare aarrekartasta, että he pääsisivät aarteen luo. Pomo ei totellut yhtä aarrekartassa sanottua ohjetta. Siinä sanottiin, että piti kiivetä vuoren yli ja saada avain sieltä. Viisas liila merirosvo sanoi pomolle. Kannattaisi tehdä se asia, mikä aarrekartassa lukee. Sitten se etsitään sitä avainta ja avain on tuolla ja miksikä se avain sitten muuttuu lopulta timantiksi. Sitten on paljon hyviä kirjoja, mitä voi lukea lapsille. Niin onko jotain semmoista oikein mielikirjaa tai mielitarinaa, jota luet? No meillä on nyt viime aikoina ollut tämmöinen kuin Juupaspossu ja Eipäspossu, Richard Skärin kuvakirja. Ja sitten Koiramäen kirjoja mä oon lukenut paljon, sekä omille lapsille että lastenlapsille. Eikö näissä Koiramäen kirjoissa ole paljon kuvia, kuvituksia? On, ja siellä on pikkujuttuja. Kyllä, kyllä. Ja sieltä löytyy aivan älyttömästi niitä pikkuyksityiskohtia. No, mulla on taas sellainen kuin Linnunmaitoa kainalokanoille. Johanna Venhon ja Marjo Nygårdin kirja ilmestynyt vastikään. Sopii hyvin sellaisille esikouluikäisille. Siinä on oikeastaan runoja. Ja kerrotaan kaikesta tällaisista, että kouluun meneminen jännittää ja mikä pelottaa. Ja saanko ystävän sieltä. Siis hyviä sellaisia niin kuin oleellisia asioita runon muodossa, omien piilopaikkojen tarve. Se on elokuvallinen kirja minun mielestäni, niin se kuvitus on hieno, isot kuvat, eikä niin kuin kovinkaan paljon pikkuyksityiskohtia, että se jotenkin lääkitsee myös minua. Ja sitten jatkamme sitä lukemista juttelulla, koska jutteleminen, se, että hei, mitä sä pelkäät, mitä sä jännität, ja siitä voi sitten edetä eteenpäin. Mm. Kirja on polku johonkin todellisuuteen. Sanat on vahva väline.
ne on yhteyden väline, ne jättävät aina jonkunlaisen jäljen. Ne voi jättää rohkaisevan jäljen, mutta ne voi jättää myöskin vahingoittavan jäljen kasvavaan ihmiseen. Tutkimuksissa on käynyt esille, että kaikkein vahingoittavimpia lapsen kehityksessä ovat sanat, jotka sisältävät ivaa, ironiaa tai sarkasmia. Ne on semmoiset sanat, jotka lyövät leiman, jota lapsi ei unohda, vaan hän uskoo, että hän on jotenkin typerä tai huono. Ja vanhemmilla tai isovanhemmillakin on joskus taipumus vähän niin kuin kiusotella lasta tai hyvän tahtoisesti puhua leikkiä ja sitten se kuitenkin niin kuin nolaa lapsen ja sitten kaikki nauravat. Ja nämä on niitä sanoja, jotka vahingoittaa, jotka jättää jäljen siitä, että mä oon jotenkin hävettävä, tyhmä, naurettava. Ja tässä onkin meille isovanhemmille vähän läksyä, että välttäisimme tällaisia sanoja ja sen sijaan puhuisimme rohkaisevia sanoja ja kannustavia sanoja ja välillä lohduttavia sanoja, kun niitä tarvitaan. Me isovanhemmat haluamme hyvää lapsenlapsillemme, parasta heille. Ja yksi keino, millä tavalla me voimme heille niin kuin parasta antaa, on se, että me sanomme heidän vanhemmillensa hyviä ja mukavia asioita näistä heidän lapsistansa. Ne sanat ovat voimaannuttavia sanoja. Itsekin muistan, kun anoppi tai äiti on sanonut jotain mukavaa minun lapsistani. Tai sitten, että me sanomme kannustavia ja ihailevia sanoja näistä lasten vanhemmista. Asioista, joita he on tehneet hyvin tai joissa he ovat jaksaneet tai ovat olleet kärsivällisiä. Niin tällaiset kannustavat, ihailevat ja rohkaisevat sanat on kuin pääomaa, mikä me siirretään lapsenlapsillemme sen kautta, että heidän vanhemmat jotenkin voimaantuvat ja ilahtuvat siitä ja näkevät omat lapsensa vähän toisin silmin. Siis kerrotaan paljon hyviä ja ihania asioita näistä lapsenlapsista heidän vanhemmilleen. Se on rakkaus. Minkälaisista muista asioista olette puhunut lasten kanssa? Ja minusta kuolema on yksi sellainen teema, mistä mammana voi hyvin jutella lasten kanssa ja mistä he ovat kiinnostuneita, kuinka ohikiitävää tämä elämä on. Ja kun sitä pystyy jakamaan sellaisella myötäelävällä, kuuntelevalla, herkällä otteella, että se kuolema ei ole pelottava asia, vaan se kuuluu meidän jokaisen elämään, niin kyllähän se on yhtä oleellinen asia kuin rakastuminen ja lapsien saaminen ja elämä muutenkin. Että itse olin ensimmäisellä luokalla 7-vuotiaana, kun mun luokkatoveri jäi auton alle siinä ihan meidän kansakoulun lähellä ja sitten mentiin sinne luokkahuoneeseen ja pulpetilla palo kynttilä. Tämä pikkupoika oli istunut just mun edessäni siinä luokkahuoneessa Jaakko nimeltänsä ja sitä mä oon sitten kertonut mun lapsille ja he vakavina kuuntelivat ja uudelleen haluaa kuulla, että näinkin voi tapahtua. Ja me puhutaan sitten kynttilästä ja miten tämä Jaakko on kuitenkin minunkin muistoissani, koska mä aloitin koulun hänen kanssaan samalla luokalla. Se on myös hyvin vaikea asia puhua, että miten siitä lapselle puhuisi, ja miten, koska hänelle tulee myös aika isoja kysymyksiä sitten siihen kuolemaan liittyen, että miksi joku laitetaan hautaan ja muut ovat hiljaa, kun häntä haudataan. Ja siihen sitten tietysti oman vakaumuksen mukaan voi vastata, kun lapsi kysyy, että no missä se ihminen nyt sitten on. Tuleeko näistä hengellisistä asioista lastenlasten kanssa puhetta? Kyllä, tulee meillä ainakin. Aika paljonkin. Enkeleistä tulee puhetta. Suojelusenkeleistä.
Ja niin, mitä ihmiselle tapahtuu, kun hän on kuollut, kun lapset on ollut mukana hautajaisissa, että mitä sitten tapahtuu? Ihan totta, kyllähän tuollaisella alueella liikutaan. Kyllä, joo. Eli lasten kanssa siirrytään myös sieltä niin kuin satujen maailmasta ihan näihin elämän isoihin kysymyksiin. Kyllä. Ja kaikkeen siltä väliltä. Kyllä. Kiitos teille keskustelusta. Sytytetään isovanhemmuuden rukouskynttilä ja jos hänelle sieltä luet rukouksen. Kiitos Jumala, että sinä puhut minulle lempeästi ja kuulet minua. Auta minua välittämään samaa eteenpäin. Kiitos, että minulla on mahdollisuus välittää muistoja sukupolvelta toiselle.